Vain harva tietää, mitä sen sisällä oikeasti on. Se on kuin salainen paikka, eikä se juurikaan herätä ihmisissä tunteita. Minulle se on arkipäivää. Muistan aina, kun naapurin poika kysyi, oot sä se sankari, viemärisankari. Sitä alettiin sitten piireissä hokemaan. Olin ollut pitkään alalla ja tunsin, että minulla on vielä paljon enemmän annettavaa. Mä halusin näyttää, mihin oikeasti pystyn. Siitä alkoi viemärisankarin tarina. Viemärisankari tekee putkisto- ja viemärikuvauksia Uudellamaalla. Asiantuntijana ja erikoisosaajana sekä monen vuoden kokemuksella tietää täsmälleen, miten toimia. Suomen nykyaikaisin kuvausauto äärimmäisen kattavalla varustuksella ja työkaluilla varmistaa, että kaikki toimivat oikein. Monet luulevat, että tämä työ on todella likaista, tai ei tajuta, miten pitkälle tekniikka on viety. Putkiston ja viemärin kuvaaminen antaa arvokasta tietoa niiden kunnosta ja korjaustarpeista. Mun työkuvaan kuuluu viemärinhuoltotyö, linjojen kuvaus sekä raportointi. Lisäksi teen DigiSewer-tutkimuksia. Ja siitä vetoja. Haluan herättää keskustelua ja erottua, mutta aina kuitenkin turvallisella ja rennolla meiningillä. Silloin kun työt on tehty, lyödään ovet kiinni ja lähdetään reissuun kohti uusia seikkailuja, kohti uusia sankaritarinoita.